Rauha. Ajoin partani aamulla. Ai niinkö? Unohdit leuan. Hyvä on. Rauhoitu. Anna pyydän anteeksi. Ai mitä? Vaikka tuota. Sinä senkin saa. Varo, olemme kirkossa. Oletko kaikille noin mairea vai olenko poikkeus? Kynttilöitä, rauhaa, musiikkia. Oivallinen paikka kaksintaisteluun. Taistelette melkein kuin mies. Hassua, meinasin juuri sanoa sama sinusta. Nyt löytte hieman vyön alle vai mitä? En, vaan nyt. Touché. Ai, sinulla on lapsi. Hän ei oikein pidä sotilaista. Huomasin. Sallitteko? Olen Phoebus. Se on aurinkojumala. Ja te olette? Onko tämä kuulustelu? Tätä kutsutaan esittelyksi. Etkö pidätä minua? Kun olette täällä, en voi. Et ole lainkaan niin kuin muut sotilaat. Kiitos. No, jos et kerran pidätä minua, mitä haluat? Näin alkuun nimesi. Esmeralda. Kaunis. Parempi kuin Phoebus ainakin. Hyvää työtä, kapteeni. Nyt pidättäkää hänet. Vaadi turvapaikkaa. Vaadi! Huijasit minua. Minä odotan, kapteeni. Olen pahoillani. Hän anoi turvapaikkaa. En voi tehdä mitään. No raahatkaa hänet ulos. Frollo, sinä et koske häneen! Ole huoleti. Tuomarin Frollo oppi jo vuosia sitten arvostamaan kirkon turvaa. Hyvä on, minä menen. Luulet voittaneesi minut, mutta olen kärsivällinen mies. Eivätkä mustalaiset viihdy kiviseinien sisällä. Mitä luulet tekeväsi? Kuvittelin vai köyttä tuolle ihastuttavalle kaulalle. Tiedän kyllä, mitä kuvittelit. Taitava noita. Muuntele totuutta ja täytät ihmisen mielen epäpyhillä ajatuksilla. No, ei se mitään. Valitsit suuremmoisen vankilan. Mutta vankila se kuitenkin on. Jos astut jalallasikaan ulos, olet minun.